Kaikki suuret diivat käyttävät aina mielellään liinoja, eivät suinkaan siksi, että he olisivat kuin hukkuva takertuisi oljan korteen, vaan liina on aina virvoittava vesiesityksessä. Siis ensiksi Ella Eronen. Vesivehmaan jenkka. Muistattekos vesivehmaan jenkkaa pojat viedä? Harvoin oli hauskaa, niin kuin oli siellä. Kaunis oli kesäilta, mieli korkealla, kun jenkan tahti soi vesivehmalla. Aika mielenkiintoista ottaa siis tuota tämä reitti, minkä tämä nimineuvos tuota Vanhassa Pietarissa tekee siis. Niin Leningradin matkan. Tuohan näkee, katos, joo. Koirat tuota ja kuulee ensimmäisen kerran puhuvan tuota ja lähtee näitä kahta naista seuraamaan. Siis ensimmäisen kuvailman loppu ja toisen alku. Joo, ensimmäisen loppu, toisen alku, kyllä. Joo, siinä se on jo sitten. Siis tämä kun... Läksin seuraamaan... Niin, ylitimme Karo Hovajan, käännyimme Tanskajalle. Sitten Staljarnajalle viimein tulimme Kakuskinin sillalle ja pysähdimme ison talon eteen. Ai, tuon talon minä tunnen, että se on Sverkovin talo. Niin, nämä talot on kaikki olemassa, tai nämä kadut vähän toisen nimisinä edelleenkin. Niin, niin on, ja sitten mielenkiinto. Niin, ja tämä on, tämä Kakuskinin siltahan on nykyäänkin sillä nimellä. Mielestäni tästä tuota virastovaiheesta, kun hän tuli ensimmäisen kerran virastoon, tuota, siis oltuansa jonkun aikaa jo poissa. Se on musta niin kuin tämän tuota tekstin kohokohtia, huippukohtia. Muistatko, että läksin Pilanpäätyn virastoon? Oh, joo.
Minä seuraan tuota koiraa ja otan selville, mikä se on ja mitä se ajattelee. Avasin sateenvarjoni ja lähdin seuraamaan naisia. Ylitimme Karhovajan, käännyimme Metsanskajalle ja sitten Staljarnajalle ja viimein tulimme Kakuskinin sillalle ja pysähdyimme ison talon eteen. Ai tuon talon minä tunnen, se on Sverkovin talo. Aikamoinen järkäle. Ja millaista väkeä siinä asuikaan. Keittäjiä ja matkustavaisia vaikka millä mitalla. Entä sitten meikäläisiä virkamiehiä kuin koiria toinen toisensa niskassa istumassa. Siellä asuu eräs ystävänikin, soittaa hyvin torvea. Naiset nousivat kuudenteen kerroksen. Oi, hyvä on. Tällä kertaa en mene, vaan heti sopivan tilaisuuden tullen. Pistän. Miten selvästi kevään lähestymisen jo tuntee. Minun sydämeni takoo ikään kuin se odottaisi jotakin. Minun korvissani humisee yhtenä niin, että minä usein seison monta minuuttia jalkakoholla ja kuulostelen oven suuntaan. Minulla on paljon ihailijoita. Voi näkisit herran kavalieri, joka usein kiipeää naapuritalon aidan yli. Sen nimi on Tresor. Voi tietäisitpä, ma cher, miten ihana kuono sillä on. Hei, mitä siivattomuutta. Minä haluan ravintoa, joka ruokkisi sieluani. Ehkä jatko on parempaa. Sofi istui pöydän ääressä ja ompeli. Äkkiä palvelija astui sisään, sanoi Tetlo. Voi pyydä sisään, Sofi huurahti ja syöksyi sylelemään minua. Voi vihi, tumma tukka ja mitkä silmät mustat ja loistavat kuin tuli ja Sofi juoksi omaan huoneeseensa. Minuutin kuluttua sisään astui nuori kamari Junkeri. Minä murahdin. Pian Sofi tuli ja vastasi iloisesti vieraan kumarukseen. Minä olin omissa oloissani ikään kuin en olisi huomannut mitään. Katselin ikkunasta ulos, mutta kallistin kuitenkin hieman päätäni ja yritin kuunnella, mistä he puhuivat. Voi maser, millaista roskaa! Taivas, mikä ero, jos verrataan Tresorin vyötärää kamarijunkkerin vyötärön. Voi mikä ero! Minä en ymmärrä, maser, mitä Sofi tuossa Teplovissa näkee. Miksi hän on niin ihastunut tähän? Kyllä minustakin tuntuu, että tässä on jotakin vinossa. Mahdotonta, että joku kamarijunkkeri pystyisi lumaamaan neidin tällä lailla. Vielä eteenpäin. Minusta tuntuu, että jos tämä kamarijunkkeri on neidin mieleen, niin pian on varmaan sekin virkamies, joka istuu papaan työhuoneessa. Voi näkisitpä, mikä hirviö hän on, aivan kuin kilpikonna säkissä. Kukahan virkamies se mahtaa? Hänellä on niin omituinen nimi, hän istuu aina teroittamassa kyniä. Minusta tuntuu, että tuo innoittava piski tarkoittaa minua. Sofi ei voi olla nauramatta nähdessään hänet. Valistelet, kirottu rakki! Mies, puhutaan Tarman mielipuolesta. Tästä esityksestä, jonka mä näin silloin, se, kun se oli jo pyörinyt sitten jo joitain kuukausia. Mä näin sen täysin kypsänä ja valmiina. Ja minusta se oli kuin Picasson maalaus. Jos mä sanoisin sulle, niin se sote sitä vertailua kukaan ei ollut vielä tehnyt. Ja minä koin sinun näyttelemisessä siinä niin kuin Picasson taulun. Jalka ei ollut ihan siinä, missä jalka on, eikä nenä siinä, missä nenä on, eikä pääkään ihan siinä, missä pää on, mutta musta oli hirveän taiteellinen suoritus. Mm. Ja se on aika harvoinkaan, kun meikäläiset antaa toisilleen tunnustuksia toistensa töistä. Kyllä se on ihan totta. Ja silloin, kun mä haluan,
sen sanoi, että musta jotain oli kivaa ja hyvää, niin silloin mä sen myöskin sanon. Ja nyt mä sanon. Niin, minä olen hyvin pahoillani, että sekä sinä että minä emme edusta Suomen suuria teatterisukuja. Heidän kutsunsa ovat hyvin kuivat ja ikävät. Niin kuin tiedämme. Ja heidän taiteensa puhutte. Heidän taiteensa puhutte. Tämä ei koske. Heidän yksinäisen taiteensa. Ja minä en osaa mitään muuta ruotsiksi kuin Venster ja Höger, koska Ritva Arvelo opetti silloin, kun menin katsomaan aikanaan melkein 30 vuotta sitten Sersten Nylander ja Svenska Teatteri, ja Ritva Arvelo vaati minua mukaansa. Ja minä en voi lähteä, kun en osaa mitään siellä, niin sanoo, pidä tätä kädessä tätä lippua ja hoi koko ajan, Höger. Ja tätä lippua pidä tässä sanoa, se on Venster. Ja minä opin. Mutta sitten, kun minun 25-vuotisjuhla, niin tapahtui näin, että Svenska Teatterin hieno kollegio tuli. Onnittelen piti jumalattoman kauniin puolet, jolloin minä jouduin sanomaan suomalaisena, että suokaa anteeksi rakas yleisö, minä en ymmärtänyt tästä mitään mitään, koska minä osaan muuta kuin kaksi sanaa ruotsia, toinen on Höger ja toinen on Venster. Ja koko Suomi tietää, että minä olen käyttänyt sanaa Venster vähän liikaa. Joo, joo. Mutta osaatko sitten vielä senkin, että mennään siinä uppoon? Joo, mutta se minä opiskelin Saarivilla paimenessa, koska Kalmarin selän takaa oli aallot tuoneet Eskon hiekkaan Pahvin kappale, jossa luki Hörsigdi, denna sida uppos. Hörsigdi, denna sida uppos. Ja kun minä tulin, minä sanon lehmille, että suoka anteeksi. Hörsigdi. Denna siinä uppasi nosti häntänsä ja painua pitkimme. Palaani vaati mun kansiin. Kyllähän minä olen niin kansanomainen taiteilija, mutta kaviaaria kuitenkin. Sorminko. Niin. Kultalusikka. Meillä on myöskin kultalusikka. Paavo Tarkiaisen lahja 10 vuotta sitten. Minä voin antaa kyllä sen kultalusikka. Voi hyvä Jumala. Tuolla se on. Tässä on pano. Eeti, se rupeaa nukkumaan. Se on todella miespuolinen prinsessa Ruusunen. Thank you.
käytti liinaa, mutta hän käytti sitä täällä. Vesiveimanjenka. Muistatteko Vesiveimanjenka pojat vielä? Harvoin oli hauska niin kuin olin siellä. Kaunis oli kesäilta, mieli korkealla, kun jenkan tahti söi Vesiveimalla. Meidän eksekuuttorimme kävi tänään sanomassa, että tulisin virastoon, etten ole 3 viikkoon käynyt töissä. Lähdin pilan päiten virastoon. Osastopäällikkö luuli, että minä kumarran hänelle alan pyydellä anteeksi, mutta minä katsoin hänen välin pitämättömästi, en liian vihaisesti enkä liian suopeasti. Minä silmäilin viraston roistokoplaa. Voi, jospa te tietäisitte, kuka teidän joukossanne istuu. Voi Herran Jumala, millaisen metakan te nostaisitte. Itse osastopäällikkökin alkaisi kumarella yhtä syvään kuin hän nyt kumartelee johtajalle. Minun eteni pantiin joitakin papereita, jotta olisin laatinut niistä yhteenvedon, mutta minä en kajonnut niihin sormellanikaan. Muutaman minuutin kuluttua alkoi yleinen vilske, johtaja oli tulossa. Monet virkamiehet lähtivät juoksemaan tyrkkien toisiaan näyttäytyäkseen edessään, mutta minä en liikahtanut. Mikä johtaja hän on? Korkki hän on, eikä mikään johtaja. Ihan tavallinen korkki, sellainen millä suljetaan pullo. Kaikkein eniten minua huvitti, kun minun eteeni sysättiin jokin paperi alle kirjoitettavaksi. Kuvittelivat, että minä kirjoitan aivan paperin alanurkkaan kanslisti. Paperistin, älkää luulko. Kaikkein tärkeimpään kohtaan, siihen, mihin viraston johtaja kirjoittaa nimensä, minä vetäisin. Ferdinand 8. Olisi kannattanut olla näkemässä, miten harras hiljaisuus siinä syntyi. En nyt. Jenkkaa taas tanssittiin Vesivehmaalla. Muistattakos pojat, kun tanssittiin jenkkaa Vesivehmaalla? Ei ole milläkään ollut niin hauska, kun oli Vesivehmaalla. Kaunis oli kesäilta. Mieli korkealla, kun jenkan tahti. Soi Vesivehmaalla! Onhan kullan silmät sinisen on harmat, ne on minun mielestäni aina.
Melkein aina joka sunnuntaki välin viikollakin, aina kun vain silmäni kiinni painan. Kun vaan painan joka sunnuntaki välin viikollakin, aina kun vain silmäni kiinni painan. Vanha kultaraukka tuuli meidän kautta, luuli, että meillä aukes ovi. Turha luuli uusi kulta vieres, vanha oven pieles, eihän kahta rakastella sovi. Uusi kulta vieres, vanha oven vieles, eihän kahta rakastella sovi. Varmaan tiedätte, että minulla on ollut ilo syntyä tuossa. Ja ennen kaikkea sen saunassa, joka on tuossa, joka on kai ollut toisessa paikassa. Ja olen käynyt kansakouluani tässä, mutta en loppuun, koska Emma Manni temperamenttisena ihmisenä tuli. Meitähän oli 11 ja Kalmarin kylä saa olla iloinen, ettei yhtään ole enää täällä. Se saatanan Mannin sakki lähti täältä ja ikkuisiksi aloittaa. Niin Emma Manni tuli kerrankin tuohon luokkaan ja sanoi, että missä meidän poika täällä on? Hetna vettä vei kantoo. Se ei ole täällä persettää hankaamaan teidän pulupetissa. Ja näin oli, että en käynyt kansakouluaani loppuun. Mutta tässä seison, enkä muuta voi. Minä luovutan tämän Siikamäen mulle lahjoittaman työn Saarijärven kunnalle ja sitä kautta Kalmarin kylälle. Saarijärven kunnan ja kuntalaisten puolesta kiitän meidän kaikkien hyvin tuntemaa taiteilija Tarmo Mannia tästä arvokkaasta taiteellisesta luovutuksesta, jonka olet suonut meille luovuttamalla tänne entiselle kotikylällesi tämän veistoksen, jonka nimeksi olet antanut nimen Leikin loppu. Kesällä keinulla kerran syytummaista tuulittelin ja onnemme taioissa silloin. Hänen luoksensa kaipaelin. Voi jos nähdä saisin kukkaa, hyväillä tummaista tukkaa, jotta polkumme kerran vielä johtais tuon rakkaahan keinumme luo. Voi jos nähdä saisin kukkaa, hyväillä tummaista tukkaa, jotta polkumme kerran vielä johtais tuon rakkaahan keinumme luo. Kesästä tuosta jo kauan, kaikkein uukin lahonnut lie. Ja kuihtunut varmaan jo lienee, se polku miikeinulle vie. Minä onnen kevättä vuotin, hänen uutensa hyväilyn luotin. Jospa polkumme kerran vielä johtais tuon rakkaahan keinumme luo. Minä onnen kevättä vuotin, hänen uutensa hyväilyn luotin. Jospa polkumme kerran vielä johtais tuon rakkaahan keinumme luo. Oh,
läkarsitelle, fakturdesalen, läkarsitelle, religi sauna. Och läkarsitelle, faktör, en la France, bäck till efficace, ton intressant, le fond, la hygienitet, läkarsitifia. Och le laversiten, la son tout au cœur, le catiläkar, c'est bäckti, och le farton, le assé, läkarsitifua, en ton la fan, le. C'est le retour, on les voit les intimités, la pensée qui attire, on les va, c'est intéressant, la voix, les secours à les français partout ce fois. Mutta tämä oli niin mielenkiintoista. Ymmärsittekö, mistä oli kysymys? Kyllä. Hirveän hienosti minun veljeni esitti sen ohjelman. Me ollaan niitä sukulaisia vähän. Kyllä se on hieno esitys. Saarijärven Tarmon esitys. Saarijärven Tarmon esitys, joo. Mahtava. Kyllikki. Muistattekos Vesivehmaan jenkkaapajat vielä? Harvoin oli hauskaa niin kuin oli siellä. Kaunis oli kesäilta, mieli korkealla, kun jenkan tahti soi Vesivehmaalla. Ei mikään lintu eksy tähän lumipaikkaani. Ei mikään musta pääskynen kaipausta tuoden. Ei mikään valkoinen lokki myrskyä ennustaa. Kallioiden varjossa on minun kesyttömyyteni, valmiina pakenemaan pienintäkin risahdusta lähestyvää askelta. Äänetön ja sinertävä on minun maailmani. Minulla on portti kaikkiin neljään tuuleen. Minulla on kultainen portti itään, rakkaudelle, joka ei tule koskaan. Minulla on portti päivälle ja toinen ikävälle. Minulla on portti kuolemalle. Se on aina avoin. Rakas Tarmo, me haluamme onnitella sinua ihan näin virallisesti myöskin sinun 60-vuotismerkkipäivänä.
Ehkä kaikki tuntevat sinut enemmän näyttelijänä. Me täällä Böökkäsissä tunnemme sinut enemmänkin Böökkäsin lavastustaiteilijana, joka jaksaa välittää kaikista näistä paikoista. Varmin sanoen, kun se parhainta on ollut, on se kuin uni ja varjo ollut. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitoksia teille kaikesta. Kiitos. Herra Jumala. Eduskunnan puolesta ja eduskunnan nimissä. Ja minulla on täällä yksi apulan, joka luovuttaa sitten sinulle pienen lahjan. Toivottavasti et ennakolta arvaa, mikä se on. Rakkaat onnea, ystävät. Tarmo. Kiitos. Onneksi olkoon. Aina on aihetta onnitella, kun on näinkin pitkään selvinnyt. Kiitos. Ja tervetuloa. No niin, hyvin. Kyllä. Hyvä, että teillä oli aikaa tulla. Olet hyvän näköinen 60-vuotias. Alkaa laittaa Saarijärven rantaan. Tarnuvasta laittaa Saarijärven rantaan. Siellä vasta seilo alkaa oman kullan kanssa. Siellä vasta seilo alkaa oman kullan kanssa. Onnea Tarmolle! Kiitos! Tervetuloa! Sinun on tuo kalanpainikenta vielä ja tohtori sillä heti sinulle. Hän sotarattaa veret sinusta seuraavan kerran. Ja hyvää jatkoa eteenpäin, niin eikö siinä ole suurin piirtein, mitä tämmöisenä päivänä täytyy? Kyllä! No niin. Voi suurelle suomalaisille! Pusi, toinen posti. Terve. Myös. Hyvää kuule, mitä ihminen voi osakseen saada. Kiitoksia oikein. Ihmisenä ja näyttelijänä, suurena taiteilijana. Jatka samaan tyyliin. Olkaa kuin kotonanne, kiitos. Olkaa niin kuin Böökkärsissä. Kiitos. 1, 2, 3, yes! Kiitos! Sä jäit ihan selvästi odottaa jotain. Ei, kyllä minä odotin. Nämä meiltä yhteisiä nämä yrtit ja pullot, että tiedät, jos mitä muistat. Tervetuloa. Kiitos. Se pitää sanoa uudestaan. Olkaa hyvä. Kyllä kaikki teille, meiltä kaikki. Ei, tämä on ihan eri väri kuin teidän. Oletteko te muuten väri sokeakin? Hyvä ystävä, sinulla on kulunut elämäsi aikana monta raamattua, monta koraania, mutta nyt saat uuden koraanin, joka on tarkoitettu Ajatollahin tutkintoon tähtäävää opiskelua varten. Tulen suhtautumaan tähän suurella hartaudella. Suomalainen kansan viisaus. Lyhyestä virsi kaunis. Semmoiset herkät syvältä sisästä tulevat mahdollisimman reilut onnittelut omasta puolestaan, erityisesti SKP:n puolesta. Olemme tottuneet tuntemaan sinut arvostettuna taiteilijana, jolle on läheistä elämässä inhimillisyys, rauhan ja edistyksen suuri asia. Kunnioittava tervehdyksen. Kiitoksia oikein paljon. Ole hyvä. Mutta kiitoksia. Ja näin annetaan sekki. Oi!
Tässä oli sitten linnun maita. Putin kankota. Niin. Olokin. Kiitos. Onnea. Ei kädestä. Joo, älä pudota. Kaikki on hyvää sulla. Paneeksi tämä sun nyt sen koiraan kanssa vai? Tehdään näin. Niin, ja näin. Jotta se ei olisi leidin, niin ole hyvä. Ei saattaisi sen muu. Saanko luvan onnitella? Oho. Mitäs on sulle? Mitä ei se ole sille sipuli. Puolen vuosisadan aikana.